Mä olen Milka Varmola ja mä työskentelen Finlaysonin Arabian myymälän myymäläpäällikkönä. Finlayson on yli 200 vuotta vanha yritys, joka myy kodintekstiilejä ja nykyään uudestaan myöskin vaatteita asiakkaille ja sitten vähittäiskauppaan ja yrityksille. Meillä oli tuossa meidän ala-aulassa ihan vaan tuommoinen 50x70 kokoinen paperinen juliste, joka oli semmoisella A-standilla. Että sisääntulo oli vähän semmoinen epäammattimaisen näköinen ja sitten jokaisen ja meidänkin viesti niin hukkui sinne standimassaan. Samaten tietenkin pystyi näyttämään vain yhtä viestiä kerrallaan, että joskus voi olla kuitenkin useampia kampanjoita käynnissä, mitä halutaan kertoa asiakkaille. Niin sitten kun me saatiin tämä First Viewn medianäyttö, jossa on ihan vaan siis meidän viesti, niin toki se näkyvyys on ihan hirveän paljon isompi kuin paperinen standi, joka oli sitten siinä sekalaisten standien joukossa. Ja sen suurin hyöty on tietenkin se, että me voidaan käyttää niissä monia erilaisia digimateriaaleja. Ja hirveän kätevää myös se, että me voidaan itse vaihtaa se materiaali ihan niin kuin live-aikaisesti. Että jokainen oikeastaan osaa sitten käydä niitä materiaaleja sinne lisäämässä. Tämä yhteistyö on tuonut meidän arkeen helppoutta. Eli me voidaan itse helposti määrittää, minkälaista markkinointimateriaalia me näytetään. Ja ei ole enää sellaisia niin kuin kolmansia osapuolia, joihin meidän täytyy olla yhteydessä, niin saadaan meidän materiaalit esille. Me voidaan ihan itse tosi näppärästi käydä vaihtamassa materiaali oikeaksi. First View on onnistunut erittäin hyvin siinä, että se on ihan älyttömän helppokäyttöinen. Käytiin semmoinen parin tunnin perehdytys, jonka jälkeen mä osaan käyttää sitä oikeastaan ihan itsenäisesti. Ja samaten on helppo ohjeistaa myöskin meidän työntekijöitä. Ja heidän asiakaspalvelu on myös tosi hyvää. Joskus oli semmoinen vähän monimutkaisempi materiaali, mitä halusi laittaa esille, eikä ihan tiennyt, että miten sen itse sit saa muokattua, niin apua sain kyllä sit heti, kun pyysin. Soitin vaan puhelinnumeroon ja sieltä sai sit heti vastauksen. First View sopii ihan kaikenlaisille yrityksille, jotka haluaa lisätä heidän digimarkkinoinnin laatua.